No niin, terve Peter, ja meikäläisen nimi on Jonttu Loksi, ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on jo noin, että minä en tykkää hakata entä potkia. Joku edellisessä joku voi niinku epäili tai kysyi, että miksi olit potkinut mummoja. Ja selvästi se ei ole sitten kuunnellut ihan tarkkaan, mutta mä en ole potkinut mummoja, koska mä en edes tykkää harrastaa tappeluita. Mä olen vaan tämmönen, haluan olla mukavia kaikille ja mä oon niin kapinallinen kuin Jonnet. Et joo. Ottakaa pikku hetki, mä käyn tuolla tekemässä asioita, niin ottakaa pikku hetki. En tiedä, miksi joku kysyisi tollasta, että miksi olit potkimassa mummoja, vaikka mä en ikinä edes potki ketään. En oo niinku Jonne. Jonnet saattaa tehdä niin, mut mä en. En mä oikein tykkää hakata ihmisiä. Jos mä tykkään hakkaa ihmisiä, niin mä oon mä voin. Mä hommaan vaikka plikkarille joku nyrkkeilypeli, missä saa hakata ja rauhassa, ettei poliiseita tuu. Niin mä mieluutin siinä nyrkkeilypelissä hakkaan ihmisiä, mut en mä muuten oikeassa elämässä viitti hakkaa ketään. Että joo, en mä oo niinku nuoret niinku niin mennä pahoittelemaan jonkun mummon tai jonkun viattoman ihmisen. En mä oo sellainen tyyppi. Mä rauhassa vaan kävelen ja kuuntelen musiikkia ja teen videoita ja en mä oo ikinä hakanut ketään. En luultavasti tuukkaa, koska mulla ei ole siihen mitenkään syy. En mä halua poliisien juttu. Tai niin. En mä halua tehdä mitään rikollisia hommia ikinä. Et. Joo. Mä haluan pysyä niistä kaukana pois. En ikinä sorru rikollisiin juttuihin. Et. Vaikka mä kuuntelen Eevistöötä, niin ei se sitä merkkaid. Joo, no joo. Eevistö on hyvä räppäri. Mä tykkään hänen tuotannoista. Mä kuuntelen ihan muuten vaan, koska miksei. Ei se sitä ratkaisu, että joo, pitää olla kova ja tehdä rikollisia tai jotain tollasta, niin voi sitä muuten vaikka kuunnella. Et, joo. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt tässä. Se on moro.